Teatteritaide, musiikki, kuvataide, arkkitehtuuri, mediataidot, tanssi, käsityö, sirkustaide ja sanataide. Mikä taidemuoto kiinnostaa sinua? Saavutettavuus ja tasa-arvo ovat Kaskisten, Korsnäsin, Kristiinankaupungin, Maalahden ja Närpiön taidekasvatuksen suurimmat haasteet. Skaappa-hankkeen 5 kunnan tasa-arvoinen taideopetusprojekti haluaa saada aikaan muutoksen. Missiomme on vahvistaa ja laajentaa lasten ja nuorten taidekasvatusta. Taidekasvatus parantaa oloamme. Tiedämme, miten tärkeää se on lasten ja nuorten hyvinvoinnin, itsetunnon, empaattisen kehityksen ja identiteetin muodostumisen kannalta. Taidekasvatus antaa lapsille ja nuorille välineitä ammatilliseen ja elinikäiseen oppimiseen. Taiteen tekeminen tuo mukanaan iloa ja yhteenkuuluvuutta. Mitä haluat tehdä vapaa-ajallasi? Mikä taidemuoto kiinnostaa sinua?